Juventus kakkaatsa tausta Christiana Olanzis. Rocket League osa ykkösen parissa. Ja mulla on siis musiikki hiljaisella, koska copyrightti. Pelin musiikki. Pelin kasuaali. Otetaan vaikka ihan 3v3. Replay. Kolmaskymäppi. New Tokyo. Katsotaan vielä, että muuten linkki on. Viisi palloja vaikka sinne sinisten maalle. Mitä vitsiä äijä tekee? Se kun äijä vetää omaa. Ei mitään. Niin voit myös kipata. Please kipata. Voitko please? Siksi perinäinen pohjoismaa hiljaisella, että tää ei puhu paremmin. Suomaatte, miksi mä pystyn säätämään sitä, koska mä kuvaan tällä ihmeen, mikä tää on, tää Xbox Game Boy. Microsoftin omalla näytöllä. No niin, let's go! Nano FS. Mono. Steel. Man of Steel. Nyt. Siinä oli pikkuinen replay. Ajassa 1 minuuttia ja 8 sekuntia. Aika hyvä. Että on siis yksinkertaisesti semmonen peli tää Rocket League. Tää on Epic Games peli. Tää on semmonen peli, että tää on jalkapallo, mutta vaan auto. Mikä auto? Autohajautumalla on vaikea. Näin jätti, kun tästä pallo pitää olla. Juuri. Tää please maali. Ei siniset vaan. Niin oranssiin olisi tarkoitus tehdä maalia. No niin, otetaan joo. Muistakaa sitten. Muistakaa sitten, jos ei ole. Älä jaksaa.
Sori on ollut sitten vaihdoton vaiva. Kuinka nololla on tässä pelissä? Mikä näitä äijä vaivaa? Ihan oikeastaan. Mikä vaivaa? Kuinka on? Joo. No niin, nyt lähtee täysin. Lähtee kuin mitään. No niin, voitteko siniset please olla tekemässä maa? Wow, tosi wow. Älkää please viittikö, että te ette oikeesti totta vakaa. Oh, tuo. Jos tarvii boostia, niin tässä sitä on. Mitä? Sitä hyvä, hyvä. Sitä vasen tarvinen maa. Toti jouni sininen. No niin, nyt se alkaa. Nyt alkaa tapahtua. Nyt alkaa tapahtua. Land of Steve. No, not Land of Steve. Se on tuo neistaa heikkoa. Voitteko Chris olla kokomassa toiseen? Ja voitko Chris olla menettä maalla? Mitä vitsiä nyt? Mitä nyt? Joo. Ei tästä tuu mitään. Niiden nopoja pelaaja. Mä lopetan tän hyvin tähän, jos pystyn. Eli siis tosiaan sininen voitti. Tässä kävi tämmöinen pikkuinen accidentti. Sinne ei ota kuin vaan ready. Tää on siis Rocket League. Onko että kuusta tarvii taas sitä on? Juuri moti. Voitko please kipata? Thank you.
three squatters on all of them on my big deck. Juuri muutin teidän. Nyt lähtee täydellä boostia. Niin täydellä, että... Mikä näitä äijä vaiva? Ok, et boostia takia niin tässä on. Joo. Mikä niin sillä äijä? No niin, vetsä tästä potin maali. Mikä näillä oranssilla? No niin, please maali. Maali, please. Mikä vitsi näillä ei? Onko ei ole tarvitse maali? No niin, please koratkaa joskus. Mikä näillä sinisillä ei ole? Monella joku ongelma. Ei voi lopettaa. Sei. Let's go. Mutta droppoit. Joku jopa tuntuu. Jos ei, niin sitten meitä tekee. Connection lost. Mitä vitsiä? Mut kikattiin, älä jaksaa. No joo, kuitenkin tämmönen. Tämmönen kesti tällä kertaa. Oli tää osa ykkönen Rocket Leagueista. Ja jos ette oo vielä käynyt Joonaskin Discord-servulle, niin linkki löytyy sieltä mun Discord-tyystä ja deskistä. Mä näytän ne nyt, sen nyt. Sitten laitan tämän editoin. Tai siis mä näytän tietokoneella, joten mä seuraavassa klipissä nähdään NYT nyt. Eli tässä on tosiaan tää Discord-servun linkki, liittymislinkki https://discord. .gg kautta pieni r, iso u, iso a, 5, pieni t, iso b ja pieni g. Ja sitten kutsulinkki se vaan, koska kaikki tämän pystyy ties milloin vaan. Tästä näin sillä linkillä joonaamaan tänne mun Discordille, että täällä on videoimitukset, tää tekstikanava tänne mä oon kaikissa videoista, niin täytellä mun kaikkia videoita mun kanavalta ja sitten täällä on level, jossa näkee rankin leveli, eli kun laittaa esimerkiksi uutumerkki rank
niin tulee tämmönen kuin tämmönen Mi6-botin laittama tekemä tämmönen kordi, tämmönen level kordi. Se on bottina täällä ja sitten on myöskin Boxbot. Sori, jos et nähnyt mun kanavan mainostamiskrippiä, koska siinä kävi semmonen pikku juttu, että se meni pimeäksi se näyttö. Sitten täällä on säännöt, ei se oo kiroilla jutussa ja siinä Xbox Game Barissa. Täällä on sitten chat ja tosiaan, tykätkää videosta, pistää kommentteja, tilatkaa mun kanava. Jos tuli vielä tilan kuva YouTubessa, niin pääsit tekemään sen tästä linkistä. Toi on englanninkielinen käännös testistä tosiaan.